Moi taas. Nämä kaikki tiedejutut ei ole aina niitä kaikkein yksinkertaisimpia, mutta aina silloin tällöin joukkoon livahtaa sopivasti konkretiaa, kuten esimerkiksi tämä seuraava asia. Nautaeläinten ja lihakarjan kasvatushan tuottaa aika ison osan kasvihuonepäästöistä maapallolla, mutta nyt on löydetty keino, miten voidaan vähentää tätä lihakarjan tuotannosta tulevaa metaanipäästöä jopa 80%. Lihakarjan metaanipäästöjä voidaan siis vähentää jopa 80% ruokavalion avulla. Eli 80%. Tutkijat USAssa ja Australiassa ovat testanneet tietyn trooppisen punalevän lisäämistä lihakarjan ravinnon joukkoon ja sitten seuranneet näitä lehmiä jopa 5 kuukauden ajan. Ja tässä tutkimuksessa todettiin, että karjan metaanipäästöt putosivat jopa sen 80% ja ilman, että sillä oli suurempaa vaikutusta tähän lihan makuun. Tästä herää mielenkiintoisia kysymyksiä, joista tärkein on ehkä se, että miten tätä maagista punalevää saadaan kasvateltua ja jaettua lihakarjalle ympäri koko maapalloa. Toiseksi, tiedostahan ei käy ilmi, miten tutkijat päätyivät kokeilemaan juuri tätä tiettyä levätyyppiä ja sitä, miten ihmeessä voitiin osoittaa, että metaanipäästöt putosivat. Ja entä se lihan maku sitten? Monia mielenkiintoisia juttuja. Tämä on kuitenkin erittäin hyvä muistutus siitä,